Terve. Hampaaton läski on maistamassa transvestites svedbuffet risesnasksi mikset ruitvlavoretti. Elikkä riisi snacksejä. Pitäisi olla ja hedelmän makuisia. Siitä pussi auki. Kyllä sieltä hedelmäinen tuoksu tulee. Tällaisia pieniä ovat. Heitethänpäs hetulhan. Aika mietoo hedelmän maku. Ja sitten kun siinä on päältä se hedelmä lähtenyt, niin maistuu ihan muroilta. No, kyllä näitä nyt syö enemmän kuin selkäänsä ottaa. Tai en mä mitään superherkkua ole. En muutenkaan mikään hirveä murojen ystävä ollut edes pikkusena tyttönä. No. Arvosanakin voisi antaa ehkä. No, 1,5/5. Ei kyllä oikein sen enempätä. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Tekipäs se höpyä. Noin. Mukavat päivät. Se on moro.